Ja päivää! Huomenta päivää taas ja pelit ja muut täällä. Jos ette tajua, niin meiltä meni yksi video jo peseleen. Ei vittu, kun tässä ei näy tässä auringossa. Pitäisiköhän mun vähän säätää asetusta? No nyt alkoi näkymään tulkea, nyt mennään. Nyt mennään. Ihan mukavasti. Näitä Jonneilua, tuolla on pikku Jonne. No niin, jonka nimi on Topi. Niin, se on vittumainen Topi. Myös YouTubettaja. Kaikki YouTubet. Tube-jengi täällä taas. Niin, tuppajengihän täällä. Eihän se nyt muuta kuin tubettamaan tietysti, jos kanavat on. No niin. Vittu, jos tää menee perseelle. Joo. Tästä tulee nimittäin muutenhan vittu hyvä. Joo, mutta nyt ei tehty ihan pelivideo. Pelivideo, tän nimikinhän tulee olemaan avausvideo. Niin. Pelit ja muut avausvideo. Niin, että kaikenlaista sattuu matkalla. No niin, mentäisikö kiikkuille? Minä juoksen ja otan isomman. Ja kun sit pienemmän se on aina pahempi. Nyt kiikutaan niin näyttävän hauskalle. Tuossa on tuo... Joo, ja peliset märkänä. No tietysti kun kiikutaan. Vasta tosiaan niinku... Niin, ei tästä kyllä pitkä matka ollut. Täällä äskessä kyllä sato. Näyttää tulevan vähän ukkospilviä. Mutta muuten aurinkoinen. Hei vittu Topi, et kaava sitä mun kengälle. Nää jonnet on tämmösiä. Niin, pikku Jonne varsinkin. No niin. Pikku Jonne on vähän tommonen iso Jonne. Pikku Jonne on vähän tommonen iso Jonne. Just et... Enemmiten muuta syöttänyt, että jo me isälle mulla on. Ei pysty meillä olla. No, voi vittu. Jonnet hei lopettakaa. Joo. Vittu ihan oikeesti. Vittu lopeta tuota, me editoin sut pois tästä. Mikäs teille mun puhelinta on? Oota, mietin miten sä saat se ihan hieno juttu. Anna. Ei. Minullakin on käynyt niin. Mulla tippuu tänne mitään vesanpönttöä. Hei, uskallatko tipputtaa sen tuonne? No, en nyt. Koska mulla on tää video kesken. Siinä on tosiaan väittämistä me leikattiin. On. Eiköhän tää video olisi tässä, kun 2 minuuttia jo kuvattu ja vitun napapaita. Me juodaan. Perkele Jonne!